Oli 1800-luvulta kulkenut nimellä Ruua, ja itse asiassa tämä pyhähenki ei ollutkaan mitenkään maskuliininen eikä miehinen puoli, vaan hän oli nainen. Ja Ruua merkitsee tuulta, ja tuulella on otettu yleensä kuusen tai katajan havuista tehty asetelma. Miksi se tuntuu juuri tänään ajankohtaiselta? Tänään varmaan Turun nimipäivä. No niin, tulihan se sieltä. Tämä oli kanssa vähän tämmöinen kierrokysymys, mutta vastaus oli oikea. Hyvä juttu. Minä nimittäin olisin voinut sanoa teille siinä yhteydessä, että se liittyy varmaan jotenkin näihin kalastusasioihin tätä asian laitaa, mutta toistin kysymyksen sen takia, että se hieman helpottuisi. Niin, se tänä aamuna kuuluu radiosta onnittelevan Turua. Onko ketään sukulaista ja tuttavapiirissä Turo-nimistä henkilöä? Ei ole sen nimisiä poikia. No nyt oikea periaate. Niin, se oli oikein. Harpa ja minulle tuli laulurinne ja Haapaniemelle ja se oli hyvä tontti. No nyt kun tuli alkoi ne rakennusvaihe. Oulu on myös esillä paikkana, missä vanhat markat on osattu hyödyntää taloudellisesti. Vanhoista seteleistä tehtyä silppua löytyy esimerkiksi paikallisen ravintolan katosta useamman miljoonan markan edestä. Kiimingissä sijaitseva eristysalaan erikoistunut Ekovilla käyttää rahasilppua muun muassa akustiikan parantamiseen. Oulussa lienee maailman kallein ravintolan katto. Entiset 100 markan setelit on silputtu ainutlaatuiseen uusiokäyttöön. No, tämähän on vanha pankkisali. Täällä on totuttu rahaa käsittelemään ja tämä rahasilppu täällä katossa vaimentaa ääntä. Hyvää huomenta. Noiden ukkoskuuren mahdollisuutta on etenkin itäisessä Suomessa ja jo aamuyön ja aamun aikana on paikoin siellä ukkostanut. Ja siellä myös sadekuurot ovat tällä hetkellä yleisempiä, mutta sadekuuria tulee kyllä lisäksi Pohjanmaan suunnalla, paikoin Lapissa ja lisäksi Kainuussa. Lämpötila vaiheessa jo miltei koko maassa 10 ja reilun 15 asteen välillä, aivan pohjoisessa on kuitenkin tätä viileämpää. Päivän aikana lämpötilat jäävät suuressa osassa maata alle 20 asteen. Pohjoisessa ja itärajalla lämpötila voi olla lähempänä 15 astetta, ehkä Ylä-Lapissa rajanpinnassa lähempänä 10 astetta. Säärintama liikkuu hieman kohti lounasta ja yleisimmin sadekuuria tulee Pohjanmaalta Kaakkois-Suomeen ulottuvalla alueella ja paikoin myös ukkosta. Muualla sadekuurot ovat jo 22. sijaan tällä Petri Suomisen kakkosmatkalla. Kakkosmatkalla ui myös Petteri Lehtinen, jonka sijoitus oli 27. omalla ennätysalla 2.20.27. Siinä siis tässä vaiheessa nyt nämä suomalaissuoritukset. Tuli juuri erään naisten 100 metrin rintaamista maalin ja siinä